Keppi. Se ala kepillä mitään. Aletaan kepillä. Hyvä. Hieno tuikku. Ja vaan. Aiku tuikkua hieno. Hyvä. Joo. Taitavaa. Ai kun taitava. Ja eikö kepit kelpaa? Hienosti kelpaa. Hyvä. No ja hauski voi keppi suussa. Tänne se. Tuo tänne keppi. Keppi on tuikulla keppi. Joo. Hyvä. Vähän väännetään. Nohoi. Joo. Onpa taitava. Hauska. Vesi. Hyvä. Hyvä, tuikku voittaa. Hieno. Joo.
nyt siihen. Kiitos! Noin, nyt tuli. Nyt selvinnyt tehtäkä hengissä. Ammuttiin ohi. Ohjaaja toimi erittäin asiallisesti kaikissa tilanteissa ja totuutta ihan mainio pari. Sitten tämä pöytäkirja tänä päivänä, miltä näyttää. Toimintakyky, erikoiskokeet on tuo kelkka ja pimeä huone, plus sitten miten se muuten niin reippaasti ja rohkeasti ratkoo näitä asioita tässä matkan varrella. Niin sitä jouduttiin auttamaan sekä kelkalla että pimeässä aika paljon. Ja se ei semmoista ihan hirveän reipasta oma-aloitteista ongelmanratkaisua kyllä esittänyt, että se on vaan -1 pieni. Terävyys, erikoiskoe on tuo seinä, miten se siinä sitten aggressiivisesti vastaa, kun häntä kohti hyökätään, niin arvosana on tämmönen kuin +1 pieni ilman jäljelle jäävää hyökkäyshalua. Ei sitä kyllä pelätä tarvii, että muutaman kerran se siinä haukahteli, mutta sillä on tapana haukkua ja purkaa sillä lailla itseänsä, että ei se niinku aggressiota siinä osoittanut, mitä niinku terävyydellä tarkoitetaan, että ei sillä semmoista ollut. Sitten puolustushalu, eli erikoiskoe oli tämä, että miten se puolustaa sitten sinua. Ja se on kans +1 pieni. Eli se vähän kyllä yritti siinä ensin olla mukana, mutta sekin oli semmoista viran puolesta pikkusen haukutaan ja sitten mennään takavuistoon. Ja olin, ei sen enempää. Taisteluhalu, sillä on +2 kohtuullinen. Erikoiskoe on tuo leikkiminen. Ja siinä se sentään ihan mukavasti lähtikin mukaan leikkiin. Se keppi ei ollut niin hyvä juttu, että saadakseen suuren ja muutenkin niin kun, sen pitäisi enemmän täällä olla semmoinen niin täpäkämpi taistelevampi, plus tosiaan ihan raivonaa taistella siitä kepistä sitten. No joo, erittäin suuri on sitten toinen juttu, mutta suureenkin jo, niin tarvii tosissaan sitten kepistä kunnolla taistella. Tää on tämmönen +2 kohtuullinen, mutta siinä on jo sillä ihan hyvä moottori, että jos sä sitä kouluttaisit, niin taistelu on sille ihan palkkaa, että sitä voi käyttää koulutuksessa kyllä sitten. Hermorakenne, tätä me sitten jopa vähän mietittiinkin, että jos se ei olisi haukkunut aina välillä ja purkanut sillä lailla itseensä, niin siitä voisi jopa sanoa, että se on tasapainoinen, mutta sen kuormitus kun tulee, niin sitten se alkaa haukkumaan, eli se on +1 hieman rauhaton. Mutta ei siis hyvin se tämän testin klaaraa, ei siinä ole mitään, kun saa välillä huutaa pikkusen, niin taas porskotettaa häntä pystyssä menemään. Temperamentti. Se ei ole mikään sähikäinen. Se pikkusen kestää ennen kuin se ottaa kantaa. Eli miten se oikea-aikaisesti näihin ottaa kantaa. Niin se on pienellä viiveellä. Se on tämmöinen +2 kohtuullisen vilkas. Ja kovuus. Miten se muistaa näitä ikävyyksiä, mitä sille tässä matkan varrella on aiheutettu. Niin se on +1 hieman pehmeää. Mutta se on jopa siellä ylärajalla, että se menee jo sinne kohtuullisen kovaan päin. Että se ei kaikkia juttuja se ei ihan hirveästi edes huomannut. Mutta sitten taas jotkut oli mörköjä, että se on siellä niin ylärajoilla sitä hieman pehmeätä asteikon yläpäässä. Ei mikään maailman pehmein koira tosiaan, mutta ei voi vielä sanoa, että se olisi kovaa, sen verran se niitä muisteli noita ikävyyksiä. Ja tuikko on luokse päästävä, eli se on hyvän tahtoinen luokse päästävä avoin +3. Joka tilanteessa kaikessa tapahtuu mitä tapahtuu, niin se rakastaa ihmisiä. Ja myös laukausvarma plussan puolella, eli tuloksena tästä on pluspisteitä 140, ja sitten me vähennetään tuosta toimintakyvystä 15, niin teille jää 125 pistettä. Kiitos. No ja sitten söpöyspisteet siellä.